valmistujat tällä viikolla Arkeen ja Kuinka paljon teillä on pelaajasopimuksia tällä hetkellä? ei yhtään. Teidän kotikenttänä oli Yrttisuo ja nyt kun te olette siirtymässä tuonne Superpesikseen, niin todennäköisesti siellä vaaditaan aika isoja muutoksia. Vai oletteko jatkamassa siellä? Eli onko mahdollisesti käymässä niinkin, että kotikenttä on vaihtumassa? Kyllä siitä lähdetään, että Yrttisuo meidän kotikenttä ja pelataan. No, minkälaisia tavoitteita on ensi kaudella asuttanut? Meillä on tänä hetkenä johtuneena kokouskeräyksestä tavoitteet. Valo on ollut tähän asti kirittäjän farmiseura. Mikä on joukkueiden suuri jatkossa, kun molemmat pelaa nyt Superpesiksessä? No lähtökohta on, että hyvällä yhteistyöllä kehittää keskittymä pelissä. Tästä Valo ei kilpaile kirittäjien kanssa. Kumpi on ensi kaudella korkeammalla? Puri Pesäkarhut. Puri, josta on juuri tullut. En mä ehkä jono.